näytä, miten törsää. Niin, näin on kameravun. Otetaan tästä tämmönen rapu ja syödään ensin nämä. Irrotetaan sakset. Mm. Näitä voi tästä joko näin syödä tai... Pureskellaan se liha pois tuolta. Näin. Sormi irti. Poikki tuosta päästä niin, että se liha näkyy tuolta ja voi vetää sillä irti siitä. Tuo poikki. Jos tätä ei katkaise, niin tämä lihas ei irtoa tuolta hyvin. Katkaista tuo pää tuolta, niin voidaan halkasta. Noin, tämä lihas lähtee hyvin. Sen voi laittaa vaikka tähän levyn päälle ja aukata. Toisen saksen kanssa samoin. Nyt otetaan yhdestä irti. Katkaistaan tämä pää täältä näin. Ja halkaistaan tästä näin. Noin, illan tämä pyrstöliha täältä irtoaa hyvin, kun se on katki tuolta päästä. Noin. Sitten otetaan tosta ja vedetään auki. Tuossa on peräsuoli. Tämä voi syödä. Täällä puolen. Ja otetaan toi suoliveksi tosta. Joskus se on ihan musta. Nää näyttää olevan aika puhtaita rapuja suuri osa. Tässä on hyvää syötävää. Ja sinne no, mennä. Ja snapsi ja päälle. Päälle. Entäs se, kun se imee sen? No niin, se oli siinä. No, ei vielä. Ei, nyt tulee tää paras osuus. Nyt on tämä vartalo-osa tässä, niin otetaan tosta. Kroppa. Noin, kroppa otetaan täältä. Otetaan nämä sisännökset pöks. Sisältä näkyy tämmöstä rapu. Voita niin sanotusti. Tätä voi sitten pistää tuon leivän päälle. Sitä on monesti myös noissa ravun saksissa. Jos on tarpeeksi iso saksi, niin sieltä löytyy sisältä myös sitä samaa rapun voita. No sitten tämä kuoren sisäinen naputsaan tästä noin veksi. Noin. Rapsuttelen. Tämä suu. Tämä voi pureskella niin kauan, mitä vielä mehua irtoaa. Joo. Siitä tulee sitten tämän näköinen mössö ja se pistää sen kuoren sisään. Ja se on siinä. Siististi ja siinä on rapu syöty. 3 minuuttia 2 sekuntia. Loistavaa.